Moi. Falttiita näyttää. Mulla on tää kruununvoitto, niin mennään nyt pelaamaan. Mä käyn hakemaan sisko. Tarkentaaks sä? Vedän. Kiia. Mä leikin vauvan sitten. Jalkoja. Okei. Kiia tää. Jouja. Joo, moi. Oottakaa. Ollaan matsissa. Juu, siis me postattiin tos äsken. Joo. Se oli hyvä paikka, mihin mä olen tässä silloin. Kuuma, Lopeta. Kiitti ihan 1030 seuraajasta. Enää 20. Enää 20 seuraajaa, niin tulee spessu sitten, kun on 50 seuraajaa, niin tulee spessu. Ja sitten kun on 50 seuraajaa, niin joo. Sitten, mitä tehdään spessussa? Niin pistäkää kommentteihin ehdotuksen. Kun ei aina vaan jaksa tehdä Fortnitea, kun siihenkin menee ihan aikaa. Niin. Semmosta se on. Sitten kun tulee koulu taas ja pitää... No, mua tikkaisuus niin ei varmaan, kun te ette varmaan ymmärrä. Sitten kun koulu alkaa taas, niin sitten vennataan. Det jäi. Laitaks vauva pois? Mä en oo sit vieläkään mikä sun määräjäs. Ei kun, no pomo. Ei. Sä et oo siis mun pomo. Määräjä. Et saa sit itekin alkaa pistää sitä valoa pois.
Kyllä se on pelää. Mä ajattelin vielä 200 tulikeita. Siinä olisi niinku. Missä? Oliko se parempi kuin oliko se sininen? Oli. Sieltä tulee nyt Epic Snipu. Kattokaa nyt. Sieltä tuli Epic Snipu. Wow. Missä oli mukaan sininen sniperi? No siinä on ainakin Scar. Asutaako ihossa se? Niin silloin. Se muuten lähti uina tiisiin. Mitä? Se yksi vihoi valkoisilla. Tai no mä vedin sen valkoisella, se oli 200 HP. Mä vedin sen valkoisella, se lähti tänne ihan 100%. Okei, vaihtaa. Ja se lähti aina kusihousut menee. Meillä. Se on enemmän se melkein näkit kuvaillaan. Huonompi sotkan. Mä en ite ottais. Vaikka tarvittais. Myyttinen. 5000 vai myyttinen toi sotkanen? Ottaisin kyllä enimmikseen 5000 kun ton sotkanen. Toi sotkanen on ihan karmea. Oottakaa ihan sekka. Mä pistän hetkeksi paussille. Joo. Eikö sanottu sitä? Koska mä en pysty. Saat 2 euroa ja sä saat digipari. Okei sitten. Mulla on tosi huono netti silleen. No, tajuut sä, että nyt kun vaan videoon, niin sä koittaa saada niinku kruunuvointia. Se on sinun niinku huomiota. Kun mäkin tarvin joskus sisille. No jos tarvit, niin olisitko ystävällinen ja menisit talaskuun. No mä haluan olla täällä. Sä olisit vitu pois. Pitää mennä kohta alas kuvaa, koska Iina ei ole vitu pois. Oota sitten kun se juoksee tossa. Älä nyt. Ei tohon voi osua. Ei toi ollut se. Eikö se ammu sitä? Toi. Tässä toi. Tiimaaks ne?
No näyttää siltä. Eikä näytä. Ne tappaa ne. En mene sen takia, kun ilmatoida on vieläkin fifi. Mikä tässä aseet oli? Kato, se lähti pakoon. Saakeli fifi. Onks se tuo? Onks se toi? Silläkin on varmaan fifi kovaa, kun ei osaa rakentaa. Tai sit se on vain joku ihan hiton muu. Se tulee tänne päin. Toi menee tonne. Mä käyn tappaa. Tai no, yritän tappaa. Mä kyllä hiilaan nyt. Joot sä sielti? Mäkin sain Mikolta. Minkä pakkunen? Tää on hyvä hiding spotti. Joku kumminkin sitä pari. Mä oikeastaan väliin. Tukkasta laiveen! Voiks? Kato, It's dead. Toi menee junaa, sen mä tiedän. No varo selkään. Tajut sä, että noin menee varmaan tappeleen. Meistä siinä valttiin nyt piloon, kun noin menee tappeleen. Siis moi. Siis moi. Siis moi. Kato, et oot sun siinä tai jammaboksi. Varo. Ei nyt voi. Joo. Askelia. Ota mun päälle. Hakuvattu väärinpäin. Ei päästy yläkautta. Mitä se tekee? En mä jaksa, jos nyt olisi jokin. Ei. Siinä voi olla yksi kollejätä, No se on se. koska niitä on 3. 4. Elikkä jollain on 2 kollaa. Ei olekaan. Kaikilla on 1. Mun toi 1 meni. Se mamma tietää, että mä oon täällä. Tai sit siellä vaan lähti. Tässä on kaikki kolmas vielä. Okei. Mä näytän näille vähän tuota karttaa. Kattokaa. Kattokaa tota. Kattokaa. Joo. Siinä oli siis kaikki 3. Kaikki 3 järkkäin. Oho. Toihan on se sun autos. Siinä on kolla.
Kattokaa mitä tapahtuu. Moi 1 HP. Mä sanoin niille, että menee alas puu. Se meni. Hyvä. Mut sulla on Fifi. Ei oo. Oottakaa. Mikä tuuri! Nyt sulla on kolla, joten noin näkee sut. Niin. Mä menen kyllä alueelle. Kui sinä näytit? Wii. Mr. Wii! Bender on. Wii! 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 Varo. Wii! Moi. Missä on seuraava alue? Tuolla. Se seuraa Kato mun sua. pingiin. Se seuraa sua. Sulla loppuu bensa. Mä oon ja täysin. Mä oon klinget. Joo. Se on uppoakumista siinä. Mä otanpa se kuule täältä. Kui kaikilla on defaultti? Se 1 tuo juuri. Kato mun pingiä. Joo, mut kui kaikilla on defaultti? Sit jonka takia. Ketä tätä on hajottanut? Mun auto. Todella kallis. Niin. Snipaa! Kato, tulee joku. Shh. Katsot. Tää ei oo voittaa missään. Hiittää mua niinku joku loskalle. Lähti karkuun. Näittekö se? Se lähti karkuun. Au. Ne ei löydä mua tästä. Onks toi alue? Keskellä vettä. Me reunempaa. Me tohon saarelle. 5 pelaajaa. Kuinka monta kolikkoa? Kuinka monta kolikkoa kaikilla on? 4 pelaajaa siis, sori. Anteeksi. Mulla on 1. 2. Näytä ruutu. Kattokaa. Tuolla on kolikko. Noin. Sitten kun ne tappelee, niin sä meet ja haastat. Sitten kun noi tappelee, niin sä meet ja haastat. Voitais nipauttaa tuolta. Täältä. Missä on? Mä oon vielä alueella, mutta mä tiedän missä on seuraava alue. Alue tuolla. Se lähtee karkuun sieltä. Varo, kun ne ampui siellä. Missä toi on? Se on missä? 2 pelaajaa. Mä vei toi. Missä toi on? No se on tuolla alhaalla varmaan. Koska kato se. No se on tuolla päin. Oliko se tuolla? Menee tonne. No varo sielläkään. Ei näkymätön. Sitten kun se avataan tästä.
Ei peliä mä hävitä. Yes. Mulla on vihreä sniperi. Ja siinä on noita tähtäikipiä. Se on pakko lähteä. Mulla on kusiauto. No se jää kohta stormiin. Nyt ammut. Se on. Sitten kun se avasit ikkunan, niin... Mä sit tästä voi vaan lähteä. Hei! Tuolla sun puldaama seinä. Mun pinni. Onko sille sniperi? Siis joo. On. Mä tiedän missä toi on. Joo, tuossa. Ei ole. Onpa. Mitä tuolla liikkuu, kato. Ei se siinä ole enää. Tuolla. Varo. Se on default. Kuka muu ei ole. Varo. Sen on pakko tulla sieltä kohta. Se erittää sen ja sitä. Toi alueen tai vaan toi ei oo alueen maapallo. Se on tossa takana. Hei, kun se on tuolla. Mistä se edittäisi just? Niin se on ton puujutun takana toi. No ei ole. Me ei voi nähdä. Mulla on niin Jonne, mä oon täällä ampumassa. Se ei vieläkään liikkunut siitä. Nyt sen on pakko varoa. Kaksi matsia voittoa. Ja siinä olikin kruunu voittoa. Moikka!